niin, kiertotalous nyt sarjan tässä osassa käyn läpi, mitä tarkoittaa käsite kestävä ruokajärjestelmä. Minä olen Juha Helenius, toimin Helsingin yliopiston agroekologian professorina. Tarkastellaan ensin tätä käsitettä kestävä ruokajärjestelmä. Mitä se mahtaa tarkoittaa? Mikä on ruokajärjestelmä? Ruokajärjestelmä on enemmän kuin elintarvikeketju. Siihen sisältyy tämä tuttu elintarvikeketjukin, jos elintarvikeketjulla tarkoitetaan sitä prosessia, jossa ruoka tuotetaan aluksi maatiloilla, puutarhoissa, kalanviljelylaitoksissa ja niin edespäin, matkustaa sitten sieltä jalostuksen elintarviketeollisuuden kautta markkinoille ja kuluttajan ulottuville ja kotitalouksiin. Sekin sisältyy, mutta ruokajärjestelmään sisältyy paljon muuta. Siihen sisältyvät kaikki osatekijät sekä kaikki ne toiminnot, jotka liittyvät ruoan tuotantoon, jalostukseen, valmistukseen, jakeluun, kulutukseen. Ja lisäksi näiden tekijöiden ja toimintojen keskinäiset vuorovaikutukset siellä systeemin sisällä. Esimerkiksi jonkun tietyn ruokatuotteen, ruokaryhmän hinnan muutos heijastuu läpi koko ruokajärjestelmän erilaisina vaikutuksina. Esimerkiksi sinne alkutuotantoon, miten siellä sitten käytetään peltoja ja niin edespäin. Lisäksi tällaiset ulkoisvaikutukset, jotka tarkoittaa sellaisia vaikutuksia, jotka säteilee sen itse varsinaisen ruokajärjestelmän ikään kuin tuotoksina ulkopuoliseen ympäristöön tai yhteiskuntaan. Ja tällaisia vaikutukset ihmisen ja ympäristön terveyteen, ihmisen terveyteen tietenkin siten, että kansanterveyden tasolla ruokavalioilla on suuri merkitys. Ja yksilön tasolla tietysti omalla henkilössä ruokavaliolla on suuri merkitys. Lisäksi tiedetään, että erityisesti ruoan alkutuotanto on se vaihe, jossa syntyy paljon ympäristövaikutusta ihan jo siitä syystä, että jotta saataisiin ruokaa tuotetuksi, täytyy valjastaa ekosysteemejä, isoja maapinta-aloja tai vesisysteemejä ruoan tuotantoon. Ja muuttaa niitä alkuperäisiä luonnonvaraisia ekosysteemejä sellaisiksi sitten soveltuu ruoantuotantoon. Pelto on hyvin erilainen kuin metsä, josta se on raivattu. Eli nämä ympäristövaikutukset on tietysti hyvin isoja. Ja sitten yhteiskunnalliset ja taloudelliset vaikutukset. Ja kaikkia näitä vaikutuksia voidaan tarkastella sekä paikallisesti, yksittäisen toimijankin tasolla, siis maatilan tai jonkun elintarvikeyrityksen tasolla. Ja sitten yleisemmin ehkä niin kuin politiikan tasolla tyypillisesti tehdään tarkasta ruokapolitiikkaa, jolloin se on kansallista ja siinä otetaan huomioon myös globaaleja tekijöitä. Tai ympäristövaikutuksen osalta tarkastellaan globaaleja vaikutuksia. Ilmastonmuutos on sellainen, koska planeetta jakaa yhteisen ilmakehän, niin paikallisetkin päästöt on sitten loppujen lopuksi osa sitä globaalia ilmastonmuutosta. Ja ruokajärjestelmä tosiaan koskettaa kaikkia ruoan tarvitsijoina, siis meitä kaikkia ihmisiä, koska me tarvitsemme päivittäin useampakin kertaan toivottavasti ruokaa. Ja tässä roolissa kaikki on ikään kuin kuluttajina mukana ruokajärjestelmässä. Lisäksi meiltä odotetaan yhä enemmän, että me oltaisiin aktiivisia kansalaisina, että me tiedettäisiin nämä ruoan ulottuvuudet, myös yhteiskunnalliset ulottuvuudet ja ruokapolitiikan merkitys ja voitaisiin sitten omissa äänestystilanteissamme vähintäänkin tai muulla tavalla poliittisesti aktiivisina ottaa kantaa kestävämmän ruoan puolesta. Ja lisäksi tietenkin nämä kestävyyshaasteet koskee totta kai niin kuin hyvin läheisesti näitä ruokaketjun varsinaisia tuottajia, toimijoita siinä ja niitä rakenteita, missä se toiminta tapahtuu. Se on siis enemmän kuin elintarvikeketju. Se on tämmöinen kokonaisuus. Usein käytän esimerkkinä sitä, että omille opiskelijoille täällä yliopistolla, että mekin kouluttaudumme ruokaketjun toimijoiksi. Se tiedon hankinta, tiedon tuottaminen, tähän liittyvät koulutusjärjestelyt, koulutusinstituutiot kaikilla tasoilla on osa ruokajärjestelmää. Miten ruokajärjestelmän kestävyyttä voidaan arvioida? Selvästikin kysymys on laajasta asiasta. Ja kun puhutaan kestävyydestä, on
hyvä ajatella laajemmin kuin vain ympäristövaikutuksia. Monesti ajatellaan, että kestävyyskysymykset on pelkästään ympäristökysymyksiä. Ja nyt hyvin paljon käytetty, tunnettu tämmöinen muistilista, kehikko, on tämä kestävä ruokavalio. Se tarjoaa siis tämmöisen listan asioista, joiden kautta on helppo palauttaa mieleen tämän ruoan kestävyyden eri, tai ruokajärjestelmän kestävyyden eri ulottuvuudet. Tässä on ensinnä kaksi sellaista kohtaa, jotka on mitattavissa itse ruoasta tai tarkasti ottaen ehkä paremmin dieetistä. Mutta tarkoitan tällä sitä, että tämä ravitsevuus ja turvallisuus, ne on sellaisia ihmisen ravitsemusfysiologiaan liittyviä, ruoan mikrobiologiseen ja kemialliseen laatuun liittyviä tekijöitä, jotka voidaan varmistaa sillä tavalla, että mitataan joko yksittäisen aterian tai yksittäisen ruokatuotteenkin tasolla, mieluiten aterian, mutta kaikkein parhaiten dietin tasolla, minkälaisista ruokatuotteista se ruokavalio koostuu, mitä vuoden mittaan tulee syödyksi. Tämä erityisesti on niin kuin ravitsemuksellisen kestävyyden kannalta tärkeää. Totta kai sitten tämä turvallisuusnäkökohta, se mitataan, voidaan mitata ruoasta ja sitä mitataan jatkuvasti ruoasta ruokatuotteista, sitä valvotaan. On luotu erilaisia järjestelyjä siihen, miten ruokaa tulee säilyttää ja miten sitä on paras säilyttää, että sen laatu säilyy. Kaikki tällaiset tekijät ja sitten näihin liittyvät järjestelyt on osa ruokajärjestelmää ja liittyy tähän kestävyyteen läheisesti. Varmaan monella tavalla voidaan pitää tätä ravitsevuutta ja turvallisuutta ihan keskeisinä. Tähän laatikkoon voi tietenkin liittää vielä tämän ruoan nautittavuuden, tämmöisen aistinvaraisen laadun, joka on myös hyvin tärkeä. Ja se liittyy tietysti sitten myös tähän kulttuuriin sopivuuteen. No sitten nämä muut kriteerit, jotta niihin liittyvästä kestävyydestä saataisiin tietoa, niin niitä pitää mitata siitä ruoan elinkaaresta, siitä ruokajärjestelmästä, sieltä ruoan tuotannon ja kulutuksen prosesseista. Ja jos käydään näitä nyt läpi, näitä neljää kohtaa numeroituna 3-6 tässä kalvolla, niin tämä saavutettavuus on ehkä sellainen, joka vähiten tulee luontaisesti mieleen. Se on siis englanninkielinen termi on food security, se on niin kuin ruokaturva. Se on se, että kuinka varmasti, kuinka luotettavasti me saamme sen riittävän ravitsemuksen. Puhutaankin nykyään usein ravitsemusturvasta. Ja jotta ruokajärjestelmä olisi tässä saavutettavuus mielessä kestävä, niin se tulisi toimia niin, että tämä ruokaturva, ravitsemusturva on taloudellisesti mahdollinen kaikille ihmisille yli maantieteellisten, kulttuuristen, sosiaalisten rajojen. Se voi tuntua abstraktilta, mutta konkretisoituu hyvin, jos miettii esimerkiksi kuluttajana sitä, että miten minun ostopäätökseni vaikuttaa jonkun toisen ruokaturvaan. Kannattaa muistaa sekin, että niinkin hyvinvoivassa maassa kuin Suomi, meillä on paljon ruokaturvattomia ihmisiä. Tämä näkyy konkreettisesti siinä, että meillä on näitä ruokajonoja ja osa ihmisistä on päätynyt tällaisen aluksi tilapäiseksi toivotun ja ajatellun ruoka-avun piiriin. On itse asiassa hyvin ongelmallista se, että osa ihmisistä on avun varassa. Silloin tämmöinen oikeus ruokaan ei toteudu. Yksi esimerkki tästä saavutettavuudesta, kuinka se konkretisoituu meidän kulutusvalinnoissa, on tämä viimeaikainen esimerkki tästä kinoa-valenviljasta, siis tämmöistä viljan kaltaisesti käytettävästä savikkakasvien heimoon kuuluvan kasvin siemenistä, kinoasta, joka on ollut tärkeä tämmöinen perusruoka-aine niillä alueilla, joista sitä nykyään tuodaan Etelä-Amerikasta. Se kasvaa siellä Andeilla tietyillä korkeusasteilla. Nyt kuitenkin, koska sen hinta on kovasti noussut sen tähden, että siitä on tullut tämmöinen suosittu ja vähän muodikaskin tuote varakkaiden länsimaalaisten ruokavalioihin, niin nyt on raportoitu sitten ongelmia siinä, että paikallisille ihmisille ei enää riitäkään niille köyhemmille ihmisille sitä kinoa, koska heillä ei ole varaa maksaa siitä enää niin paljon kuin mitä meillä on varaa maksaa ja tuoda se sieltä heidän
maastaan pois. Tämän tapaisia kytkentöjä on vaikka kuinka paljon, ja niiden arviointi on vaikeaa, mutta se kuuluu tähän kestävän ruokavalion arvioinnin kehikkoon. Sitten on tämä kulttuuriin sopivuus. Se on kriteeri, joka ottaa huomioon sen, että ruoka on hyvin kulttuurista. Tuossa jo viittasin siihen, että ruoalla voidaan juhlia, ruoalla voidaan palkita. On tiettyihin tilaisuuksiin liittyviä tapoja, minkälaisia ruokia syödään. On myös esimerkiksi uskonnollisiin uskomuksiin liittyviä tabuja, mitä ruokia voi syödä, mitä ei. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka kun ruokajärjestelmää kehitetään ja mietitään, niin tulee myös ottaa huomioon, koska näitä kulttuurisopimattomia ruokia ei voi noin vaan lisätä ihmisten ruokavalioihin. Toki nämä ruokamieltymykset muuttuu ja ihmiset aika nopeastikin oppii käyttää erilaisia uusia ruoka-aineita. Että se ei ole niin pysyvää ja siihen voidaan vaikuttaa koulutuksella ja niin edespäin. Se on joka tapauksessa tärkeä osa tätä kestävyyden arviointia. Sitten tämä viides kohta on eettisyys. Siinä viitataan tällaisiin arvoihin, joita sitten kukin asettaa omista arvolähtökohdistaan. Hyvin paljon keskustelussa on ollut tämä tuotantoeläinten kohtelu. Halutaan, että tuotantoeläimillä on hyvä elämä. Tähän liittyviä merkintöjä näkee jo myyntipakkauksissa. Kananmunia voidaan myydä vapaan kanan munina ja niin edespäin. Vastaavia esimerkkejä, jotka siis viittaa näiden tuotantoeläinten hyvinvointiin. Se on ollut paljon keskusteltu aihe. Mutta samalla tavalla voisi ajatella, että tämmöinen sosiaalinen oikeudenmukaisuus ihmisten välillä, tämmöinen reiluus on eettinen vaatimus. Ja tähänkin liittyy tuotemerkintöjä. Varmasti suurin osa meistä on joskus ainakin ostanut näitä fair trade merkittyjä, reilun kaupan merkinnällä varustettuja tuotteita, jossa siis viesti on, että siinä tuotteessa olisi tämmöinen siihen tuotantotapaan tai tuotantojärjestelmään viittava lisäarvo, laatu, joka niin kuin koskee tuottajien oikeuksia, esimerkiksi siinä ruokaketjussa työskentelevien työntekijöiden kohtuullisia työjärjestelyjä ja kohtuullista palkkaa ja näin päin pois. Sitä, että ei käytetä lapsityövoimaa ruoantuotannossa ja tämän tapaisia asioita. Sitten viimeisenä, mutta ei mitenkään tärkeimpänä eikä näitä missään erityisessä tärkeysjärjestyksessä ole, on tämä ekologinen kestävyys. Tietyssä mielessä ekologinen kestävyys on kaiken kestävyyden perusta, koska ihminen on niin läheisesti riippuvainen biosfäärin toiminnasta, siis tämän ekokehän, elonkehän toiminnasta, että tämä ekologinen kestävyys asettaa semmoisen niin kuin reunaehdon, perustan sille kaikille muulle toiminnalle ja yhteiskunnalliselle toiminnalle ja taloudelliselle toiminnalle ja tuotannolle. Ja me tiedetään hyvin, että ekologinen kestävyys on koetuksella. Siihen on havahduttu hyvin myöhään. Teollistumista on kestänyt nyt ehkä parisataa vuotta. Se on hyvin lyhyt aika ja ihminen on vasta nyt tässä loppuvaiheessa huomannut, että ihmisellä itsellään voi olla hyvin suuri merkitys ihan planetaarisesti koko planeetan tasolla siihen, miten tämä ekologinen järjestelmä meitä itseämme voi ylläpitää. Siinä mielessä ekologinen kestävyys on hyvin keskeistä. Ruokajärjestelmässä kaikkein suurimmat vaikutukset tähän biosfäärin toimintaan, siis tämmöiset ympäristövaikutuksi kutsutut vaikutukset tai ekologiset vaikutukset, ne on tai syntyy siellä alkutuotannossa tietysti sen takia, että sehän on se kaikkein materiaalisesti isoin prosessi. Se loppu, mitä sitten ruokaa jalostetaan, kuljetellaan, valmistetaan kotona, se on loppujen lopuksi kuitenkin energian käytön ja resurssien käytön kannalta hyvin pieni osa. Kaikkein suurin työ ja materiaalin käyttö ja materiaalin siirtely ja tehdään siellä alkutuotannossa. 40% maapallon pinta-alasta on jo ruoantuotannon piirissä tavalla tai toisella. Siis maapallon maapinta-alasta, käytettävissä olevasta maapinnasta, tuosta luvusta on laskettu pois pysyvän lumipeitteen tai jään alla olevat alueet. Mutta muuten siinä on kaikki kuivamaa. Eli hyvin koko maapallon kattavaa toimintaa. Ja kriittisiä rajoja koetellaan muun muassa luonnon monimuotoisuuden vähenemisen, typen aiheuttaman rehevöitymisen ja fosforin aiheuttaman rehevöitymisen osalta. Nämä on sellaisia jo mitattuja, tunnistettuja kestävien rajojen ylityksiä,
jotka on voitu todentaa ja joihin vaaditaan toimenpide. Lisäksi ruoantuotannolla on hyvin suuri osuus, noin neljännes, riippuen laskentatavasta. Nämä luvut hieman vaihtelevat, mutta karkeasti noin neljännes ilmastovaikutuksesta, siis kasvihuonekaasupäästöistä ja tästä ilmastonmuutoksesta. Ja tähän ekologiseen kestävyyteen liittyviä esimerkiksi kuluttajan informoimiseksi tuotepakkaukseen liitettyviä merkkejä, niitäkin on jonkun verran olemassa. Suomessa vanhimmat liittyy just tähän ilmastovaikutukseen, on tällaisia hiilidioksidimerkkejä tai hiilimerkkejä. Niitä voidaan odottaa lisää. On ollut ja varmaan tulee jälleen joitakin tällaisia myös luonnon monimuotoisuuteen liittyviä merkintöjä, siis tämmöisiä niin kuin luontoystävällisyyteen, lajien suojeluun, tämän tyyppisiin asioihin. Ja maailmalla on sitten tällaisia veden käyttöön, veden riittävyyteen liittyviä merkintöjä. Tämä kehikko on hyödyllinen ruoan kestävyyden ja ruokavalion kestävyyden arvioinnissa, ruokajärjestelmän arvioinnissa. Ja sitä voi soveltaa monella tavalla. Se on hyödyllinen muistilista siitä, miten monitahoinen asia kestävä ruoka on. Viimeisenä, Diana, tähän lopetan tämän esityksen muutamalla sanalla vastuullisuudesta. Erityisesti tähän elintarvikeketjun, niin kuin sen ruoan tuotannon prosessin toimijoiden niin kuin toimintatapoihin liittyen puhutaan elintarvikeketjun vastuullisuudesta. Ja se on yksi tärkeä osa ruokajärjestelmän kehittämistä kestävämmäksi. Ja suomalainen ehdotus, siis suomalainen kotimainen ehdotus, että mitä tämä vastuullisuus sisältää, niin on tämän näköinen. Siihen on sisällytetty 7 osa-aluetta. Siellä on tietenkin tämä ympäristövaikutukset. Siellä on tietenkin tuoteturvallisuus ja ravitsemus, kuten tuossa äskeisessä kehikossa. Siinä on työhyvinvointi, joka tuohon kestävän ruokavalion kehikkoon liittyy ehkä ennen kaikkea sinne eettisyyteen, sosiaaliseen hyväksyttävyyteen, samoin kuin tämä eläinten hyvinvointi. Taloudellinen vastuu viittaa varmasti muun muassa tähän ruokaturvakysymykseen. Järjestelmä pitää pystyä tuottamaan ruokaa sellaiseen hintaan, että ihmisillä on mahdollisuus sitä hankkia ja hankkia nimenomaan hyvä ravitsemus. Paljonhan on ongelmaa siitä, että vähävaraisilla ihmisillä ei ole varaa riittävän hyvään ravitsemukseen. Siis ruoka, johon on varaa, voi olla huono laatusta ravitsemuksellisesti. Tällaiset huonoon ruokavalioon liittyvät kansansairaudet on yleistymässä. Paikallisuus on ehkä sellainen uusi tässä verrattuna kestävän ruokavalion kehikkoon. Tässä on ehkä vähän harpattu niin kuin yli niiden kriteerien tavallaan tai perustelujen, vaan todettu, että paikallisuus olisi hyvä vastuullisuuden osatekijä. Se on hyvin perusteltavissa, koska jos ruokajärjestelmä ja ruokaturva erityisesti toteutuu paikallisesti, niin se merkitsee, että meillä on niin kuin kansalaisina otetaan vastuuta siitä omasta ruokajärjestelmästä, omasta ruokaturvasta. Ei kohdella sitä ainoastaan oikeutena, vaan myös velvollisuutena, koska niin kauan kuin esimerkiksi suomalaiset tukeutuu ensisijaisesti omaan kotimaiseen ruokatuotantoon, niin me huolehditaan samalla siitä, että me ei olla ostamassa maailmanmarkkinoilta toisten ihmisten ruokaa. Ruoka on väestön kasvaessa yhä niukkeneva ja siinä mielessä tämä vastuunäkökulma on tärkeä ja voidaan ajatellakin, että tulevaisuuden kestävät ruokajärjestelmät olisi enemmänkin tällaisten paikallisten järjestelmien verkostoja, joiden välillä siis paikallisista järjestelmien välillä sitä kauppaa käydään, kuin että visio olisi tämmöinen täysin globalisoitunut järjestelmä, jossa ruokatuotteet matkustaa pitkiä matkoja ja eri puolilla maailmaa on sitten laajoja tämmöisiä yksipuolisia tuotantoalueita ja olosuhteita, joissa sitten ollaan erikoistuttu vain jonkun tietyn ruokatuotteen tai ruoan raaka-aineen tuottamiseen. Siis ei näin, vaan pikemminkin nimenomaan tällainen monimuotoinen, paikallinen, riittävä, turvallinen, ravitsemuksen kannalta hyvä ruokavalio on se visio, joka voisi olla se globaalinkin järjestelmän perusta. No niin, kiitos, että seurasit ja hyvää kurssin jatkoa. Toivottavasti tämä auttaa eteenpäin tähän erityisesti kierrätykseen keskittyvän sarjan osana.